Moi, tervetuloa seuraan Outonuotti-kanavaa. Laulajat ja lauluntekijät törmää aika varmasti siihen, että millä löytää oma ääni. Kuulostaa helpolta, ei muuta kuin laulat omalla äänellä, se on siinä, mutta ei se ole lähellekään niin mustavalkosta. Mä kerron teille muutamia vinkkejä, tipsejä siihen, miten sen pystyisi löytää, ja toivottavasti saatte omaan tekemiseen siitä jotain. Ensiksi mun mielestä on hyvä tiedostaa se, että mitä on ylipäätään oma, oma ääni. Mun mielestä se on tietoisuutta ympärillä kuuluvista äänistä, soundeista. Ja sitten se on yhtä aikaa tyylitajua siihen, mitä, mitä pystyy omaksumaan ja mitä pystyy antaan ulos. Eli toisin sanoen, se kuinka paljon sä itseäsi nauhoitat, ja kuuntelet, niin sitä paremmaksi sä tuut siinä, mitä, mi, miltä sun ääni soundaa ja mitä siihen pystyy laittaa, mitä siitä, miltä se kuulostaa, mikä on hyvän kuulosta, mikä ei. Sitten se on susta tosi paljon itsestäkin, kuinka paljon sulla on tyylitajua tavallaan joko olla semmoinen kuin oot, taikka sitten lisää siihen jotain teknisiä ominaisuuksia, että sun tyyli löytyy. Niin kuin varmaan arvaatte, niin maneereita kansi välttää. Eli että otat jonkun kendren tai jonkun äänestä jotain ilmeisiä asioita, kuten vaikka iskelmässä vanhemmassa varsinkin, niin kovat vibraatot lainien lopuksi, tai rokissa kun on rääkäsy johonkin väliin, wow, tai, tai popissa mennään tavallaan nuottiin ylhäältä tai alhaalta päin nopeasti, sanotaan niekuiksi. No on niitä ilmeisiä asioita, mitä tosi moni käyttää tietyissä genreissä, ja kun sitä käytetään tarpeeksi paljon, niin siitä tulee maneeri, mitä, ja ihmiset ei tykkää maneereista, koska ne ei ole kovin uskottavan kuulosia, ja musiikissa on kyse siitä, että sä pyrit antaa itsestäsi jotain ihmisille, ja jos sä annat sen kovin epäuskottavasti, niin se ei ole kovin hyvä juttu. Joten jos mietit heittäväs vaikka jonkun lainin päätteeksi vibraaton sinne, että heitänpä tommosen, niin, älä heitä, älä heitä. Se ei ole, jos haluat löytää oman äänesi, niin älä heitä. Ää, ne on niitä ehkä tyylillisiä asioita, mitä sä pystyt lisään sitten, kun oma tekniikka on kehittynyt hyväksi ja tavallaan se tietoisuus siitä, mitä sä pystyt lisään äänesi, mitä sun oma ääni on, niin se tulee, silloin sä pystyt tekemään niitä asioita niin, että tyylitajullisesti, <laughs> niin että se välttämättä ei kuulu siellä niinkään vaikka sä niitä tekisikin. Silloin se on ok ja ihmiset ostaa se. Mun mielestä tosi tärkeä vinkki on se, että hyväksyy omat virheensä. Se onkin tosi paljon helpommin sanottu kuin tehty. Äänittää itseensä kuunnella omia virheitänsä. Tästä tekee kaikesta ongelmallisen ja juuri ei niin mustavalkoisen se, että joka ikinen ihminen on aina ainutlaatuinen instrumentti tavallaan, että kaikilla on erilaiset äänihuulet ja erilainen keho tulee erilaisista soundia ja niitä virheitä, mitä susta tulee, niin tavallaan sä et ole itsekään niitä koskaan kuulu, ehkä välttämättä tässä kovin paljon dikaa niistä sun <laughs> jutuista, mitä sieltä tulee ulos. Tai todennäköisesti tikkaa, koska en ainakaan mä tykännyt omista jutuissani, mutta sitten, että tulee sinuiksi se homman kanssa, se on sen pointti. Kaikilla on myös oma lähtötaso tähän hommaan. Eli se, että jos lähtötaso, tekninen suoritus on niin huonolla tasolla, että sieltä ei vielä oikein tuss sitä äänemuodostusta kunnolla, niin sitten on tosi vaikea edes ylipäätään lähteä hahmottamaan, että mitä se ääni on. Ehkä helpompi on niin, että sulla on tosi korkealla tasolla ylläri ylläri, niin sitten tota sä pystyt tavallaan ottaa ehkä pois sieltä asioita tai lisällä niitä asioita, riippuen justiinkin sun tyylitajusta, paljonko sä haluat sinne ääneen sitten lisällä tietynlaisia ominaisuuksia ja ottaa pois. Miksi sitten aika useat sellaiset ihmiset, jotka ei ole teknisesti niin kovin hyviä, niin on nimenomaan löytänyt sen oman äänensä. On se kombinaatio ja tyylitaju asioista, mitä, mitä äänessä on. Sitten ehkä kombinaatio siitä, että on itsetietoinen itsestänsä. Ja mitä parempi itseluottamus sitähän laula ja Laulaminen myös on, että itse luottaa itseensä. Eli sitä kautta myös pystyy löytämään oman äänensä.